Tätä te olette toivonut video siitä, miten päästä aukkiin. Ja nyt mä voisin kertoa siitä, että menkää hyvällä asenteella, olkaa esimerkillisiä, kannustakaa joukkuekavereita. Mutta mä tiedän, että toi ei riitä teille, vaan te haluatte jotain konkretiaa. Joten tää video on pelkkää konkretiaa, katsotaan niitä pisteitä. Koko teidän palveluksen ajan teitä seurataan jatkuvasti. On kirjallisia kokeita, fyysisiä kokeita, on erilaisia suorituksia, kuten ampumataitotesti tai taistelijan tutkinto. Nämä kaikki teidän suoritukset, koe- ja testitulokset vaikuttaa teidän lopullisiin AUK-pisteisiin, eli virallisesti varusmiehen koulutusvalintalomakkeeseen. Ja tämä on kaikki ihan sellaista tietoa, mikä löytyy netistä, löytyy sotilaan käsikirjasta ja sen nettiversiosta sivulta 20. Ja kuvauksesta alta löytyy myös linkki tähän kirjaan. Tärkeintä tässä on toi valintapisteet, eli valintaan vaikuttavat tekijät. 10 kohtaa maksimissaan voi saada 36 pistettä. Ensimmäisen on peruskoe 1 ja 2, jotka on soveltuvuuskokeita, jotka suoritetaan ekoin päivin intissä. Näissä mitataan henkilön kykyä, soveltuvuutta ja ominaisuuksia erilaisiin palvelustehtäviin, kuten johtajakoulutukseen. Peruskoe 1 on kielellisiä, numeraalisia ja kuviollisia tehtäviä, jos mitataan tämän henkilön tällaista yleispätevyyttä, yleislahjakkuutta ja loogista päättelykykyä. Yleensä jos pärjää tässä peruskoe 1, niin siinä on suora yhteys siihen, että pärjääkö koulussa, varsinkin kirjallisissa kokeissa. Peruskoe 2 selvitetään sun persoonallisuuspiirteitä, minkälainen henkilö sä oot, minkälainen sun emotionaalinen tasapaino on, minkälaisia asenteita tai toimintatyylejä sulla on. Tässä kokeessa tullaan kysyä äärimmäisen kummallisia kysymyksiä, jotka ei suoraan liity armeijaan. Esimerkiksi, että tykkäätkö koskettava kiviä, viihdytkö pimeässä tai haluaisitko olla kukkakauppias. Tässä kokeessa toistuu samat kysymykset, mutta käytetään eri sanoja. Ja tää on sen takia, että katsotaan, että koittaako joku fuskaa tai että vetääkö joku vaan hatusta sattumanvaraisesti vai keskittyykö oikeasti siihen, mitä vastaa. Ja tää on siitäkin hyvä tää koe, että varmasti jatkossa työelämässä voi tulla vastaavia ja tää valmistaa hyvin niihin tilanteisiin. Näistä siis ekat pisteet molemmista kokeista, maksimi on 4 pistettä, ja jos haluat AU-linjalle, niin tarvitaan vähintään se 1 molemmista, mutta mä oon nähnyt poikkeuksiakin. 3. kohta on kuntoindeksi, ja taas on tarjolla 4 pistettä. Liikkeet on etunojapunnerus, istumaan nousu, vauhditon pituushyppy ja Cooper. Ja mä pidin huolta, et ennen testejä mä varmasti sain kaikista ne täydet pisteet. Et jos et ole vielä armeijassa ja sulla on vaikka 1,5 vuotta tai vuosi ennen kuin meet, niin kannattaa ottaa selvää pistetaulukoista, näkyy tossa, ja treenata näitä testejä varten, jos sä haluat johtajakoulutuksen, ja vaikka et haluiskaan. 4. kohta on sotilaan perustutkinto, ja tähän vaikuttaa tosi monta eri arvioitavaa tehtävää, kuten marssit ja ammunnat, ja suurimpana taistelijan tutkinto. Tämä on usean tunnin rastirata, missä testataan, miten hyvin te olette sisäistänyt ne taidot, mitä teillä on opetettu. Siellä on toimintaa eri tilanteissa, kuten suojeluhälytyksessä, suojeluvaroituksessa, on käsikranaatista tietoon, aseen purkua, aseen kokoamista. Ja vielä yksi lisäporkkana, että vaikka et haluaisi johtajakoulutukseen, niin ainakin meillä erinomaisesti suoritetusta taistelijan tutkinnosta sai kuntsarin eli kuntoisuusloman, ja ne on aina hyvä bonus. Ja maksimi tästä on taas 4 pistettä. 5. kohta on sopivuus sodan ajan johtajaksi henkilökunnan arvioimana. Eli teillä voi olla kouluttaja ja apukouluttaja, jotka tekee omat arvionsa. Muistakaa, että ryhmän johtajat näkee teidät koko aika, ja ne kertoo kyllä kaiken sitten kouluttajille. Eli ei kannata esittää vaan sitä mallioppilasta kouluttajan edessä. Ne kyllä kuulee, miten te käyttäydytte muutoin kuin kouluttajilla lähellä. Ne kyllä kuulee, miten te käyttäydytte muulloin kuin kouluttajat ei ole lähellä. Taas on jaossa 4 pistettä.
kuudes kohta on sopivuus sodanajan johtajaksi varusmiesesimiesten arvioimana. Eli nyt ne teidän ryhmänjohtajat, joukkueenjohtaja arvioi teidän 0-2. Ykkönen on sopiva, kakkonen on erittäin sopiva. Siitä otetaan keskiarvo ja sulla on mahis saada 2 pistettä. 7. kohta on vertaisarviointi. Ja teille esitetään yleensä kysymys. Eli jos olisit sotatilanteessa, niin miten paljon sä luottaisit tähän henkilöön teidän ryhmänjohtajana? Meidän piti laittaa meidän ryhmäläiset järjestykseen ja antaa niille 0-9. Näistä laskettiin keskiarvo ja maksimissaan sai 3 valintapistettä. Joka tapauksessa muistakaa aina kunnioittaa teidän palvelustovereita ja kohdella kaikkia reilusti. 8. kohta on mielenkiintoinen johtajatehtävärata. Tästä mä tykkäsin, mutta mä en kerro siitä täsmäjuttuja, koska tärkeintä on se, miten te reagoitte siihen spontaanisti ilman, että teillä on kerrottu mitään. Eli siinä mitataan teidän paineensietokykyä ja miten te toimisitte johtajana erilaisissa tilanteissa. Jaossa on 0-4 pistettä ja tää voi joskus olla erittäin hämmentävää, miten ne pisteet tulee. Yhden vinkin mä kuitenkin annan. Alokas Karvinen, olet ryhmänjohtaja, miten toimit? 9. kohta on oppimis- ja suoritusmotivaatio. Tähän vaikuttaa muun muassa kirjallinen koe, mutta tämän voi nähdä henkilökunnan antamina ekstra pisteitä siitä, miten sä esiinnyt siellä, miten sä käyttäydyt siellä, ootko kunnollinen, ootko motivoitunut. Ja tässä kannattaa huomioida toi, 2 pistettä vaaditaan, jotta pääsee AU-koulutukseen tai jotta on mahikset sinne. Joten vaikka sä saisit kaikista muista erittäin hyvät pisteet, mutta sun kouluttaja näkee, että sä et ole sopiva AU-kurssille, niin se voi antaa tästä 0-1 pistettä, mikä tarkoittaa sitä, että sulla ei ole mahiksia AU-linjalle. Siihen on erinäisiä syitä, miksi kouluttaja tekisi näin, mutta ne on aina painavia ja niillä on aina joku tarkoitus siitä, että se ihminen ei sovellu sinne johtajakoulutukseen. 10. ja viimeinen kohta on oma halukkuus johtajakoulutukseen. 0 on ei halukas ja 4 on erittäin halukas varusmiesjohtajakoulutukseen sekä sotilasuralle. Mutta jos et halua, pistä 0. Jos todellakin haluat, pistä 4. Mä pistin 4, vaikka mä oikeesti haluis sotilasuralle. 1, 2, 3, ne on sellaisia välivaihtoehtoja. Jos sä et oikein tiedä, niin pistä joku niistä. Siinä se, eli maksimi 36 pistettä, mut mitä se kertoo, mikä oikein riittää aukkiin? Tää riippuu ihan palveluspaikasta, saapumiserästä, minkälainen se taso on. Jossain voi riittää 20 pistettä, jossain vaihdetaan 30 pistettä. Mulla oli P-kaudella 31, oli joukkueen paras, mutta jäi muutaman pinnan meidän P-kauden kärkitaistelijasta, itse Lauri Kaijasillasta. Eri linjoilla on eri vaatimuksia, eri määrä hakijoita. Kannattaa muistaa, että puolustusvoimat tekee sen lopullisen päätöksen niiden oman tarpeen mukaan. Jos ne tarvii enemmän ihmisiä AU-linjalle, ne ottaa. Ja jos siellä on niin tiukat kriteerit ja kova kilpailu, niin sä et välttämättä hyvilläkään pisteillä tuu pääsee sinne. Mut älkää stressatko näistä pisteistä, keskittykää siihen, että te teette sen oman parhaan suorituksen sen joukkueen eteen ja kattokaa mihin se riittää. Ja muistakaa, että vaikka missais mokais yhden näistä testeistä, niin se ei kaada koko juttua, vaan valinnat perustuu aina siihen kokonaisvaltaiseen henkilöarviointiin. Ja nämä yksittäiset suoritukset on vaan tukemassa, antamassa lisäinfoa siihen valintaan. Siinäpä se, toivottavasti tästä videosta oli sulle apua ja vähän avaa sitä, miten ne valinnat tehdään. Pistä peukku, jos toimii, ja kommentoi, jos haluat kuulla seuraavan stepin, eli miten päästä rukkiin. Se siitä, me nähdään seuraavassa videossa. Kiitos, että katsoit videon. Inspisode on videosarja, jossa dokumentoin matkaani kohti unelmiani ja parasta versiota itsestäni. Nähdään seuraavassa videossa.